Tiedättekö te Upin? Upin. Se tekee niitä, sekin tekee niitä live-lähetyksiä. Ei. Joo. Kattokaa nyt mitä täällä on. Sai kuvata kuulemma. Kohta alkaa seisomma. No ei ala. Mutta te ootte ihan täysikäisi. Joo. Joo kyllä. Kattokaa. Saisko Haliin? Hali joolta. Siis, mä tuo, siis Hali vaan. Yks Hali. Ei kiitos. No sä sinä vasemman puoleen. Tuuppa Hali. Okei. Okay. Kattokaa. No niin. Tuu Hali. Kyllä, kiitos.